No niin, hyvää iltaa taas. Sitten eilisen täällä ollaan nyt tällä kertaa rehun teossa kovasti. Ainakin yritetään, jos ei muuta. Että katsotaan, minkälaista sähläistä me saadaan aikaiseksi täällä nyt. Jos vanhat merkit pitää paikkansa, niin tää on jumissa näköjään. Oota hetki. Jos mä hoidan nää. Paitsi että... Älä tuo siihen sitä! Joo, älä tuo siihen. Aja pois vaan se siitä. Joo. Mulla on kato tuo kaistalle tuolla, mitä pitkin mä oon ajanut tähän näin ja... Et ei tarvi näin pitkää matkaa peruuttaa tän Dollin kanssa. Siis siihen sivun mäkin ajan. Niin, mutta tuolla kato... Tuolla tuo väylä, mistä mahtuu tulemaan justiin. Joo, miten se kääntyy sitten? Kyllä se kääntyy, kun koukkaa silleen jännästi. Jännästi. No, ehkä me tästä selvitään nyt. Oliko se toinen tyhjä tossa? Mä voin viedä nää sinne, niin... Pitäis olla tyhjiä kärryjä nyt ainakin riittävästi, että... Selvitäänkö me vähemmällä noitumisella tällä... tässä striimissä nyt? Sitä ei kuule. Älä Joni, laita sitä sinne, kun jätä siihen pois vaan sieltä, mä sitten hoidan ne pakkaukset sun muut. No. Jaa, no. Oliko sulla nyt jo niin yhtään tyhjää siellä? Ei mun muista sen. Mähän toin sinne kaksi. No, mä oon sen toisen päässä sit. Tuossa on 19 pello ja 11 pello välissä ainakin. Siinä on yksi täysnäinen. Ainakin. Joo. Siinä on jonossa kaksi täysnäistä. Ne ei oo kiinni toisissa. Nämä on molemmat tyhjiä, mitkä mä otin tästä. Okei. Ulos just sinne. Tänne? Hmm? Okei. Ja mikä on sitten, siellä on... Tuolla on nuo kaksi, mitkä on uimikon, niin on täysinäisiä. Okei.
Sä pärjät niillä kahdella nyt hetken aikaa. Joo. No, mä jätän tähän yhden nyt kuitenkin ja mä vien tonne toisen. Jaa, se yrittää kahdella kärryllä siellä nytte. Joo, mä rupesin urakoimaan oikein. Hän nyt hemmetti saakeli, mä joudun tekemään kovemmin hommia saat. Hyvä joskus jotain tehdä. On. Ei ole sit niin tylsää. No ei pääse ole tylsää tässä näin. No, mä en vaan tuli kokeilla, että onnistuu tää mitenkään, mutta vähän hankala näyttää kyllä. Joo. Yritetään. Silleen, että teillä olisi niinku kolme kärryä molemmilla, niin... Ei kun neljä. Joo. Niin silloin se ei onnistu taas se... Joo, ei mitään. Mä ajattelen tässä liian monimutkaisesti asioita. Mut mukavempi tää on tälleen päin, että se matka tonne PGA:lle lyhenee koko ajan. Joo, ainakin joku suunnitelma on sitten mennyt hyvin. Kaikki aina menee ihan päin peetä. Viimeksi aloitettiin toisin päin. Niin se oli matka vaan pitenee PGA:lle saakeli koko ajan. Loppuvaiheessa alkoi usko loppu. Joo, nyt kun on tuossa nelospellolla kun on sitten, niin sehän on ihan lyhy kiveheiton päässä saakeli enää. Ja mä vetelen tää nyt taas 18 vetelen täältä pikkuhiljaa sinne päin. Juu. No, mä aloitin tossa 12 ja vein toi 11, nyt mä oon 10, sit varataan toi 9 ja se on 8. Vitonen ja. Nelonen. Ne on vähän isompia ne pellot niinku. Voi. Taikina. Jotain sellaista, joo. Tässä niin varmoin otteen mukavasti tehdään tätä näin, että... Näet on tehty ennenkin ja saman tien jumissa. Se on heti, kun vähänkin rupeaa ajattelemaan silleen, niin... Kuulosti suunnitelmat. Joo, eihän siinä BGA kauheasti tavallaan me. Ei. 10 miljoonaa, jos meinaa molemmat pistää täyteen. Niin. Mut sekään niinku tossa ei toi pyöräkuorma mikä on, niin ei enää auta, että jos siihen isomman kauhan vielä laittaa, niin sit pitäisi olla jo persiissä painoa siinä niin, että se ei enää pysty nostamaan ja vaatisi hevosvoimia ja muuta, että se pitäisi olla paljon isompi vaan se kooltaan se. Joo. Jos semmonen löytyy tossa, no niin kyllä mä sitten... Joku Volvo voisi olla ihan näppärä, jos tulisi sellainen jossakin vaiheessa. Taitaa muuten kaikki olla nukkumassa tähän aikaan, ei varmaan katsojia tule ollenkaan, mutta tää silloin väliä. Niin kattokoon huomenna nyt. Näin, jos haluaa katsoa, mutta ei ole pakko. No.
Weekend, just saatana. Tämä on viippu jäänyt siihen jumiin. Mene. Niin, tota, Joni, mä sanoisin, että kyllä se tästä mahtuu, niin joka kerta mulla kolahtaa tuohon seinään tuo auto kuitenkin, ja mä joudun nitkuttaa, mutta mahtuu se. Vauhdilla ja vähän tuurilla. Nimenomaan. Ei taidolla, vaan tuurilla. Ei tää nyt oikein taas onnistu millään. Mä ajattelin sillä lailla, että aina kun mä saan täyteen, niin mä ajattelen tuohon uimikolle. No mitkä on uimikolle, niin tietää tuon. Joo. Täällä on 1,7 miljoonaa. Tämä jotenkin tuntuu, että tulee nopeammin. Vaikka ei se nyt periaatteessa, no tavallaan ylimääräistä ajoa jää välistä, niin kyllä se silleen niin kuin nopeutuu sitten. Niin, kuimmat reissuu siinä niin kuin jää ajamatti nyt, ajatteleeko sä viet 180 tonnia? Kolme reissua oli raktorilla, kato. Niin. Et toi... Ja nyt siitä säästyy sit se... Kaksi reissua säästyy siitä aina, niin... Niin. Ja tavallaan ne rehupuimurit, ne seisot tyhjän panttina nyt juuri ollenkaan siinä. Juu ei. Täällä olisi koko pötkö, olisi valmiin vietäväksi. Selvä. Siinä on yksi kärry sulle. Joo, mä huomasin, mä hyökkäisin kimppuun. Onko siinä dolli? Ei. No mä tuon sulle dollimallisen sitten seuraavaksi. Jätän tän tähän. Kyllä se kahdella kärryllä menee. Mut se, toi dolli vaan estää kääntymästä tiukkaa. Joo. Se ottaa johonkin, se ottaa kiinni. Muuten onnistuu ihan hyvin. Joo. Hyvin jaksaa manni vääntää tässä pikkunopeuksia kyllä. Tai heti kun tulee vähän ylämäkeä sun muuta, niin sit se on kuin hankalaa. Että... Joo, ei se oikeastaan, ei se tällä kympin nopeudessa, ei sitä huomaa. Kympin nopeuksessa sitä ei huomaa, mutta vähän isommissa nopeuksissa se varmaan huomaa. Joo. Ja heti linkku. No. Kaikki näki. Kyllä. Sekin vielä. Tossa sulle tollanen. Kaikkia vähän enemmän. Vie tosta vielä Jonille 11.
Jonilla on kaksi tyhjää siellä nytten, niin mä voin ottaa tosta ton tuplaan sitten. No nyt on periaatteessa minäkin koko ajan tässä työllistetty sitten, kun kaksi täyttää. Tuossa kun yksi täytti, niin silloin jäi niinku sitä loppuaikaa tavallaan. Niin kerkes juoksee tupakilla. Niin, nyt ei kerki tekee enää mitään. Tai niinku 50, 56, 57 jaksaa mennä tällä lastilla. Mm. 80, kun tällä olisi se niinku... 83. Joo. Joo, mutta tää pellolla sitten, kun siinä on se 180 tonnia, niin ei oo mitään ongelmia ajalla tota 10 kilometriä. Joo. No nyt nousee 70kin jopa tässä, mutta... Alamäki. Suoralla, tasaisella. Vähänkin ylämäkeä, niin rupeaa vauhti hiipuu heti, että... Joo. No kyllä tää pello, se vaan jaksaa vääntää täällä sen verran, että... Joo, no kuitenkin sen verran vääntöä on sitten. Et ei huomaa sitä sitten, että se... Siinä olisi sitten kauheasti painoa. Ja juna. Ja alle. Ei onneksi. Ei saakeli, älä mene noin. Vähän mennessä lähtee lapasesta, mutta ei pahasti. Ja vielä alamäessä, niin se on. Ei muuta kuin veto päällä koko ajan, niin pysyy pötkö suorassa. Tai en mä tiedä, mahtaa sitten se peli sillä tavalla vaikuttaa. No. Onko niitä tyhjiä kärryjä muuta missään? Mm. Ei, mulla on tosa yksi. Niin mä... Niin. Mä ajattelin kanssa. Pitäis olla. Mulla jäi tohon tyhjäksi yksi etupää. Jos mä nyt tämän jälkeen tasaisesti otan molemmilta aina yhden täyden siitä, niin sit pitäis koko ajan pysyä sille, että teillä on niinku... Yhdistetty pötkä. Voi perkele. Oishan tää pitänyt arvot. Ei tää koskaan mene niin kuin mä ajattelen. Olet sanonut aikaisempaa. Jos mä kummaltakin otan yhden, täällä oli pötkiä valmiin. Oho. Voi perkele. En se toimintasuunnitelma ennenpä. Niin. Mä olin tehnyt sen mielessä. Tällä kertaa mä en ollut puhunut ääneen vaan. Niin. Ajatuksia. Mä tällä kertaa olisi kannattanut. No kato, tämän pelloon, niin sit saa vilisketä vilille. Ne mitä vielä?
Ja tatarat jätän pelloon, niin sit saa vilskat ja viljelmä. Onneksi ei ole ukkoja aina ajamassa niitä. Mutta toisaalta en mä tiedä, kannattaako meidän tuohon yhteen tehdä sitä 5 miljoonaa, kun voi periaatteessa jakaa sen kahteenkin aumaan, että helpompaa niin. Tässä näin, niin kun, että kun pitäisi alkaa pakkaamaankin tuossa välillä ynnä muuta, niin ei kulu aika siihen, että se on vähän niin kuin joutilaana tuo toinen auma tuossa kuitenkin muuten. Vetää sen 2,5 miljoonaa molempiin, niin ei tätä nyt kuitenkaan jatkuvasti tehdä. Jaa, jänkäsillä tuli huutelemaan, hau hau vaan. Täällä painetaan iltavuoroa nyt. Iltarotta yö. Juu. Joo, ei tää terveen miehen homma. Tähän aikaan ehtoisesti vielä. Mä sentään maksaa hyvät lisät, et ei oo mitään hätää. Jaa! Se. No, mikäs se tässä sit? Mulla alkaa työt vasta 7:00, niin eikö? Kerkeeny vielä vähän sit. Se on heti kun ruvetaan eurosta puhumaan, niin sit niinku, et jaa! Millä se irvi niin laulaa, että raha ratkaisee? Niin. Niin. Ei vaiskaan. Joo, vähän semmosella mennään nyt tässä näin. Että. Tää on tämmönen testi. HTC kyllä. Tää on semmoinen testi, että Jykke ei halua enää tehdä tätä PGA-hommaa vähän aikaa. Joo. Eikä sitä välttämättä tarvikaan, jos se 5 miljoonaa vedetään täyteen ja sit siellä on vielä vanhasta on vielä mikä siellä. Mikä sä? Mä kävi kääntää ympäri. Aa, joo joo. Joko ei te tässä ahtaas paikassa, ei saa käännettyä. Jos mä jätän tän pötkön sulle ja mä otan tuolta yhden pötkön sitten, niin. Joo. Jonilla on tossa vielä yksi tyhjänä. Ja kohti yksi täysiä. No, mut mä eihin käydä nää tyhjäämässä. Jostain lähtee liikkeelle taas vetämään. Kokeileko ajaa auman läpi tavaran päältä? Ei, kun mä jätin semmosen väylän sinne reunaan, mitä pitkin mä oon mennyt. Laiskan miehen viiva. Kohtahan sä jänkä näet, kun mä pääsen sinne, jos mä pääsen. Niin, just kun mä ehkä sanoin, että kohta täynnä, niin tää on jo täynnä. Joo, mut siinä on tyhjä kärry tossa. Ja kato, kun mä käytän tyhjää, niin sä saat tän pötkön sit takaisin. Sitä kuitenkin hetki aikaa menee, kun se tuommoisen 180 tonnia täyttää. Ja saatpahan sitäkin tauon sitten, jos tulee semmonen. Minä enää saa.
Manni on jo nuppina kyllä. Tää näkyvyys on vähän huono siinä, mä oikein tykkään. Pitää nähdä, miten tuo perässä oleva kärry käyttäytyy. Niin, daffi se olla pitää. No, jos minulta kysyt, jos ETS saa mennä, niin kyllä mä vielä daffilla ajelin. Mä suoritin tehtävät ja söitin mun daffista. Yksi mitä mä en tee, niin Mannilla mä en tuu ajamaan ETS:ssä. Mä en siis voi sietää. En mä tiedä, Manni on mun mielestä hyvä. Siis se vilkku siinä. Jumakautta, se on joku seinäkello. Tik, tak, tik. Se on vähän sama kuin rellus. No rellulla mä en oo niin paljon ajanut. Se on käkikello nimenomaan, saakeli se vilkku siinä. Enemmänkin rupeaa ärsyttämään se aina, että... Se on hienoa ajattelua se pahvilaatikko hyttin ja reilu. Jaa, mä en semmoista kokeillutkaan. Aika vähän tulee noita modien kanssa loppupeleissä ajettua sit niinku mitään, kun multissa on enimmäkseen. Niin. Niin, mutta se alkuperäinen, kun siellä on se pahvilaatikon. Niin, siis, jaa, mä otin jotain vanhempaa. Eikö se, mikä se on se? Mikäs se nyt sit tuli? Magnumi vai mikä se on? Niin, Magnumi, joo. Siihen päräätä semmose kunnon putkivoima kyytiin. Äiti ikävä ennenpä. Täällä olis putki aivot kärry. Täh? Täällä olis 180 tonnia litraa kumpaa. Tässä nyt sit käytetäänkään tavaraa. Litraa. No litraa sit. Mutta eiks sulla oo tyhjääkin siellä? On. Noniin. Mä en vaattelin vaan ilmoittaa, että täällä on. Mulla iskee heti paniikki päälle, että siellä on. Vähän eiks sä pitää olla tyhjääkin, saatan? Eiks mä just tuonu sinne saatantiin? Joko se on täys? Oi, oi. Ei vielä. No, saatte kato hengähdystauon sitten, jos mä en ehdi tyhjäämään. Mutta käy topi tupakalla kato välillä. Mä oon sitä suunnitellut jo. Tämä peloaja mä olen suunnitellut ja... Vähän tuossa edellistäkin jo, että... Niin. Meinasin jo, mä keittää kahvia, kun sitä rupesi kelloa katsoa, että ei saakeli. Kohta voiko olla aamu vieltä vielä tässä vääntämässä. Mutta toisaalta tätä tahtia tässä ei kauaa mee. Niin, kun sun tulee puhelu, että olisi ilmas kahvia tarjoa, ja sitten sä menet samakin. en mä kyllä enää... Ei tähän aikaan enää pitäisi tulla. Se on nyt kuitenkin 11, niin... Kaikki paikat melkein kiinni. Eikö siellä ole mikään auki? Eikö mulla autoa tällä hetkellä? En mä pääs mihinkään. Fiat jo jakopää rempas ja Citykas kultamunasta meni tänään, vetari meni poikki ja... Jäi työ... Sulla on niinku vähän niinku talvilumeen vai? Ei kyllä. Nikke tulee mua aamusti hakkeeseen, ajaa se kullaa tän Ulvilaan parikymmentä kilometriä väärään suuntaan ja sit lähdetään vasta Ylöjärveen. Ylöjärvelle? Joo. No. Metsäkylä alasta. Joo. Mä veli asuu Ylöjärvellä. Otan osa. Sitä mä oon kanssa ihmetellyt sen valintaa, mutta... Ei vaiskaan, se on aika hieno paikka kyllä se, mitä nyt... Tässä on nyt pari kuukautta, kun mä olen siellä nyt pyörinyt. Joo. Joo, ihan hieno paikka kyllä toi.
Niin kyllähän se jänkä varmaan sillekin onnistuu, että sen päältä ajamalla sais. Mut saako sitä niin täyteen sitten? On... Sun pitäisi laittaa mulle se linkki, mä voisin katsoa, että miten se on tehty. Että meneekö se ääriä myöten täyteen? Ainoman ei toi myös nopeusmittari 30 näyttää maja 10. Mikä nopeus? Se on kierroslukumittari on tossa, mä en nopeusmittari enää ollenkaan. Se mustalla pohja tuo viisari, oh. Aa, katso, toimii se. Musta tuo viisari saakeli. Musta hevonen, ja mun tonti. Pärry. Mistä puhutte? Täh. Mitä ja kenen viisari te nykyttäätte siellä? Anne nopeusviisari. Se on musta. Mulla se on sininen. Täh. Sisäkuva vai? Sisäkuva. Jaa. Mulla on kans joku musta. Nyt mä ajoin päin puuta taas sitten, kun... Jutut alkaa olla taas vähän semmosia, että niinku... Mikäs karuselli tässä tuo? Herpaantuu tää ote niinku ihan täysin. Niin justiin joo, että ehkä tällä yhdistä... Mut kyllä se tuolla yhdellä kärryllä menee, kun aina... Katkaisee tuo. Ei se ole tarkoitus niin kuin mennä molemmilla sinne aumaan. Se kaveri, joka peruuttaa sen HTC sinne, niin mä haluan tulla katsomaan. Joo, harvemmin ne oikein peruuttelee niillä, mitä Suomessakin on. Kyllä aika lailla silloin tehty, että mä ajan suoraan siihen pois. Ei ne lähde niinku... Vähän niinku koira, joka jahtaa, hän, niin, siltä tää vähän vaikuttaa, joo. Koira, mikä jahtaa häntäänsä saakeliin. Elikkä, nyt on tota, nää menee, tulee Joni sulle nää kärryt, joo. Ei hitto, mä oon pihalla. Mun mielestä tietovaa, mutta ei sinne väliin. Tota... Joo... Tossa on sulle tyhjät nyt. Tossa on sun täysin edes. No niin, mutta kun on tuolla... Loppuun mä en ratkee joka suuntaan, saakeli. Loppuuko kärry sittenkin kesken vai? No paremminhan ne nyt riittää, mutta ei kun... Mä en vaan kerkiä, saakeli. Vaikka no, mä miten yritän saa. Se oli vähän huono teko. No niin. Pitäisikö hakea pari lisäkärryä vielä? Täällä on se 50 kärryä. Kaikki on täynnä ja yksi täällä pyörii. Mitä mä teen? Ai voi. Yksi sä tuli kello. Tuossa sun nuo tyhjäkärryt. No okei, siinä on sun nuo täysinäiset. Lisää dolleja, niin nyt pistää 4 vaunua tuohon perään. Sitten kyllä hyötyy tää manni ihan täysin. Sitten tarvitsee perustaa vähän vahvempi traktori vetämään siihen. Niin. Niin. Joku linkkutraktori sieltä vetämään sitten. Saa se 700-800 heppaa siihen. Niin. Luulisi alkavan piisaamaan. Mitä mä puhuin, että 2,5 miljoonaa, kun vetää siihen aumaan, niin se piisaa, että... Sillä ei saa höpätä 2,5 miljoonaa molempia. Joo. Sä muista ottaa se aktoja ja kauhakoimaa pois se aumasta. Joo.
Se alkaa kohta olla liki se lukema tuossa, mutta... Tai no mä voin vetää niin kauan, kun mä saan näillä viksusti mahtumaan, ettei mun tarvi... Ai saakeli, osuu vähän pylvääseen. Niin, ei ne hepat vaan se pollen paino, joo, näinhän se vähän on. Vähän kunnon pujottelua tää nyt taas. Kiva, että on kivaa. Sitten mä kuitenkin heroin aamua sit tota kasaa tossa noin, mä pakkaan silleen, että... Pakkaa se silleen, että siihen menee se 5 miljoonaa saakeli. Ja siirrän sitä toisesta sitten ne tähän näin. Tee työtä, millä on tarkoitus, niin kuin vois tähän taas sitten. Niin nostan nyt kauhaa samalla, kun mä hain sille popkatille niitä pahanoita. Niin, niin. Kunnes sit luovutettiin ja alettiin tekemään niitä paaleja. Aivan. Joo, 2 000 kauhalla tätä rupeaa lappaamaan. Niin. Mä haluan nähdä sitä striimi, kun se lappaa 2 000 kauhalla. Miten kauan menee? Koko joulu. Mitäs teit jouluna? Lappasin tuossa vähän säilörehuun. Vetää semmonen 12 tunnin striimi siitä niinku mättää menemään. Mä ymmärrän... Ei saa. Joo. No. Tuossa on 24 tunnin striimi sit. Noin. Ai jänkä voi aamulla pakkailla paskahommien jälkeen, joo. Se on tuo jänkä nykyään meidän virallinen paskanlappaaja, että... Levittääks sen sit nää kaikki pelot sitä sontaa vai? Ei, kun se kerää sieltä pois aina, kato mitä... Kerää talteiden paskat. Siiloo vaan vai? Joo. Ei siis siilo on niin. Sinne sama kaikki paska sekaisin sinne. Niin. Kun tässä ei ole vielä oikein tule paskalle taholla omaa paikkaa, niin kun tässä modia ei ole tullut, että mihin sen voisi varastoida. Hetkiä pakkalta kompostipaikkoja. Niin, kun ei sitä kompostiikaa vielä tässä ole. Että vielä niin paljon uupuu kaikkea, että... Pääseekö tuulettumaan kohtaan? Joo, mä täyttetään yhden pötkön tästä näin, niin sit pääsee tuulettumaan. Hetkonen, joo, mulla tulee täältä tyhjät sulle tilalle sinne. Mikä? Ei varmaan kannata tuoda, kun mä ajattelin, että rupeaa kello olemaan sen verran, että mun tarvii aikaa valmistautua pikkuhiljaa. Jaa. Hyvä menoa, että mä ajan tää 17 pois varmaankin. No, mahtuuko ne siihen? No kyllä mä kauhiasti mä toivoisin. 40 tonnia niin vielä mahtuis tähän viimeiseen kärryyn. Aika liki jo. Voit sä yhden kärryn tähän tuoda, niin saa varmuuden vuoksi kaikki pois. Kyllä te Jonin kanssa pärjäätte 5 kärryllä, jos se yhtiä tänne.
Me otetaan kaikki käyttöön siinä, kato minäkin tyhjään sitten vähän toisella siinä ja mä käyn kippaamassa kaikki tonne aumaan ja... Molemmat petelee kolmella kärryllä sinne. Joo. Niin, mutta Jonia sanoi, että se ei kyllä yhtään anta kuormaa vie tuonne PGA-alle enää, että se on kaikki mulla. Eikö se näin ollut? Joo, ilman dollia voi vielä. Paitsi, että en mä tuo sulle käy... Oho! Mitä just tapahtui niinku? Mä en itsekään tietää. Satuin kattamaan sinne suuntaan, kun tosta meni ohi, niin... Vähän sätsään itsekin. Mitä helvattua tapahtui? Manni otti yhtäkkiä pienet kierrokset siitä, niin... Näinpä. Mä voin hoitaa sen loppuun, jos se jää vajaaksi sitten, niin... Ei sen väliä sitten, niin... En mä usko kauheesti ainakaan vajaaksi jää. Täällähän on täysiä kärryjä vaikka... Muille jakaa. Joo. Joo, ei se ole vasko kolme käy. No. Nyt on kaksi tyhjääkin tosta taas. Pakko kyllä sen verran myöntää, että ei ihan mahdu sit tää. Mä hoidan loppuun sen vaikka niin pääset. Tota viimistä rantuun jää tosta hiukani. Ei haittaa. Semmonen. Te ei varmaan myökää tässä kovin kauan jatketa enää, että... Tai riippuu vähän tuosta Jonista, miten se jaksaa. Mä ajattelin, että tämä ja... Tää ja ysipelkovi ajan. Joo. Tää on pian ajettu täältä, ei tää ollut paljon enää. Joo. Näinpä. Sittenhän mä saankin pakkailtua sen, niin voi periaatteessa siihen yhteen aumaan sitten vetää jo. Huomenna jatkaa sitten taas. Kun mä en tiedä, mulla ei mitään tietoa vielä, että kuulee se huomenna, että alkaas kun huomenna sitten jo joululoma vai alkaaks vasta tosta. Niin justiin. Joulu on taas vielä mukani. Kokkipuoli olis silloin alkoi ainakin tänään. Kuulemma. Ha, tää oikastaa tolleen liikenneympyrän. Tä! Ei, saatana tää heittelehti. Nyt tulee kongikankaa, pitäkää kiinni. Sä ymmärrät sen, että minkä takia välillä oikastaa tai mennään, että se tulee aika vauhilla sieltä. Mitä? Ei stopit yhentää vai? Joo, eikö mä, en todellakaan. Mä tuon vaan täältä ihan vaan härtyks. Ja mä tuun samaa katsomaan, mikä täällä tapahtuu.
Ja sä teet sen noin. Niin. Älä kysy miksi. Niin jumala, kun tää käänny tässä kädessä. Jaa, onks se jänkä vielä siellä, että mitä oma haravaa sä meinasit oikein? Pyöräkuormaa ja... Millain sä... En mä tiiä! Tos tapahtui jotain omituista. Jos näinkin vois sanoa. Niin, mitä sä meinaat siis... Tuo vai? Muistuttaa haravaa. Siis tää silakevorkki. Joo. Mut tähän ei ole kuin 5 tonnia kerrallaan tavaraa. Ja tuo kauha mikä on, niin siihen menee 10 tonni kuitenkin. Tommosen modin kun silakevorkin löytäis, saisi vähän isomman, niin en mä tiedä jaksaskohan tuo. Mä veikkaan, että tuo kyllä hyytyy toi. No ei sillä oikein työnnettyä saa. Se ottaa kauhan täyteen ja sit se töksähtää. Tai sen täyteen. Niin. Eikö? Yritetään hyvää miettiä samaan vauhtiin. Mitä? Toki yritetään hyvää miettiä samaan vauhtiin. Jaa. Jaha. Että semmoista. Ei kai Mar... Mä jätin ne 2 täyttä kärryä siinä PGA:lle. Jätin sen yhden manni sinne. Siltähän tuo vähän vaikuttaa. Ja. Sit 18 siitä ei semmonen koneen leveyden verran semmonen suikali ei vetämäti. Ja. Tää näyttää. Ei sitä harukkaa saa siihen, kun se on kato pyöräkuormaa ja siihen. Mä en tiedä, toimiiko se silake blade taas sitten nyt, kun sehän ei toiminut taas aluksi. Sillä voisi kokeilla tietä. Saisiko sillä puskettua? Niin, siinä on kato se... Sen saa tota noin, niin sitten sen silakebladein saa niin kuin joko raktori tai pyöräkuormaa jaa, että jos ne on saanut päivityksen myötä saanut sen korjattua, niin jaha, ei kai. Juu. Minä poistajalle kiitän hetki. Joo, yhtiömme kiittää. Niin. Sitten me kiittää. Aivan sama. Jees. Ei kai, kattellaan tästä joku kerta. Jees, se on moro. Moro. Kyllä.
Mun täytyy katsella, mitä niitä modeja on tullut vielä, että olisiko siihen jotain viksumpaa. Mutta aika hyvin me saatiin tässä aikaiseksi nyt kuitenkin. Joo. Jäihän sitä vielä, mutta... Onhan se päivä huomennakin. Toisaalta nyt tässä on se etu sentään, että mä pääsen... Mä tupakilla, että... Ai uuno tupakilla. Joo, semmonen tunnin... Tunti pari. Niin tossa on yksi täys setti ja sulla on yksi tyhjä tossa ja tästä tulee pari tyhjää ja... No siis... Siellä on täys setti. Joo, yksi tyhjä, joo. Kolme tyhjää tossa nyt sulla taas. Joo. Ei ainakaan nyt ei pääse loppumaan niinku kärryt kesken. Vaikka mä käyn tupakilla. Sitä mä en et sano varmaksi. Mä tuun takaisin kaikki täynnä, mutta miten hemmetissä sä tonteit? Ai toisessa koneen vörkkäy toisella pellolla. Joo. Vähintään. Näinpä. Jaa, laittoko se jänkä varmaan jotain viestiä tuolla, kun... Joo. Laittohan se. Mut mä tuun hetken päästä takaisin.
No niin. Niin justi, että siellä on. Mä käyn katsomassa tosiaan jossakin välissä ne videot. Niin. Kyllä. Lähtikö se jonnekin tauolla sitten varmaan? Reikädit. Ihan hiljasta oli. Piti keskeyttää, kun sä niistä muodista hypätit. Niin. Oho. Taas mä rupesin viestiä lukemaan, niin eikö valo pylvää siis. Viestit on vaarallisia. On. Niin siis siellä on... Niin onko se seitsemäs... Vai missä se on... Justi tuo latukissa, että niin meina 17 oli itsellä ainakin semmoinen modi kanssa, että sitä käytiin jonkun verran aumahommissa. Sekin oli taas... Oho. Oliko sillä useampi tekemässä? Vai miten? Sitähänkin joku se 5-6 saa tekemään, niin... Kyllä tapahtuu. Onhan siinä sitten ollut. Joo.
Onhan siinä sitten ollut, joo. Ollaan jo ysi pellolla. Noni. Vieläkö on tyhjiä kärryjä siellä? Kaksi täyt. Niin, mutta tyhjiä. Siis kaksi täyttä tyhjiä. Kaksi täyttä tyhjiä. Niin. Okei. Okay. Mä täällä vähän touhuilen muutakin tässä nyt. Neuvostossa satamassa pitää melkein nuo kärryt sitten. Kyllä. Jos niitä jossain tarvii, niin käy sieltä hakee sitten. Ja no esimerkiksi jos siirtää tavaraa sen toiset siilosta siihen pääsiiloon, niin siinä tosin, että se vähän liian innokkaasti meinaa kääntyä tuo, kun tuossa on tuo kääntyvä taka. Joo, huomannut. Se on kaksi täyttä käy. Eikä. Joo. Siis eikö tää nyt jumi tää? Mistähän se jäi jumiin sitten? Oo, käydäs kokeile pelastaa se.
Ei nyt silleen huono saldo, että melkein 3 miljoonaa litraa. Joo, ei. Enemmän kuin mä kuvittelinkaan. Pilko 8 on nyt. Ja sieltä kun tuo yhdet, niin sitten on 3. Nyt oli se työkalumodi tullut tuonne työkaluboksi ja siinä on niinku se huoltopiste. Joo. Mutta kun tulisi nyt se auto, missä on se huoltohomma, niin... Niin. Mä muuten veikkaan, että yhden kerran jälkeen tarvii vähän aikaa mais, tai niinku rehua ainakaan tehdä. Että. Tässä on vielä monta peltoa kuitenkin, että taitaa tulla se 5 miljoonaa täyteen. Täällä on vielä meinaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 peltoa ja me ollaan nyt tehty 1, 2, 3, 4, 5, 6, kohta 7. Mehän saadaan tilallekin vietyä pian jotain.
Mä oon jätä klooneen valmiiks tohon 8-pelon vierestä. Joo. Sen kattoo, jos sais mahtumaan toi 17 tuottia. Niin siellä on se jämä siellä, niin joo. Joo. Joo, näitä ehtii sitten jatkamaan taas. Silloin saas nähdä 7 peltoa valmiiksi. Joo.
Oi voi. Oi voi. Ei se jakso tuosta. No niin. Eli me päästiin niinku puoleen väliin ja suurin piirtein, ja sitten tuli 3 miljoonaa vähän rapio. Tää on täys pötkö tuo valmiin. Joo. Täältä on tyhjä pötkö tulossa. Sitten laskee tuossa kumminkin, että tuossa vielä... Tässä siinä on pelto 15 ja... 16, 15... 14, 8... Vitonen. 4 ja 13. Joo. Kyllä sitä aika paljon tulee. Suuri kertasatsi, mitä tähän mennessä ollaan tehty. Ja toisaalta tässä nyt vaikuttaa sekin, että tässä meni kaikki niin kuin nappii, tuo myrkytys ja lannoitus kaikki. Että joo. Ei ollut niitä kämmejä, mitä oli silloin aikaisemmin. Että rikkaruohot seassa, niin se vaikutti heti siihen, se vaikuttaa siihen määrään, mitä tulee. Vai siinä on täyssatsi taas.
No me sanoin melkein 3 tuntia varmaan hommia tehtiin tossa. No varmaan joku sen verran. 8 aikaa mä mietin, että pääsipä kauppaan. Niin, sitten niin. Ja mä mietin 1,5 tuntia melkein päälle, että laitanko mä striimin päälle vai ei. Tulipahan sit laitettua kuitenkin, että... Oo, se on hyvä aina päälle. Joo. Jaa, taitaa olla unien paikka sitten jänkellä. Eihän siinä, niin... Palataan astialle sitten taas. Ehkä huomenissa. Myökin tässä jonkun ajan päästä lopetellaan, että... Öitäpä öitä. Ei mene kovin pitkälti enää tässä. Tuli siinä semmonen 1,5 tunnin striimi kuitenkin, että on sekin ihan hyvä. Jaa, se rupee oikein leukoja venytyttämään. Joo. Tuli tuossa käyty lenkilläkin vielä tuossa. Niin. Se pelko on siihen. Joo.
sekin pelto loppu siihen. No hyvä, mä tuon tältä yhden kärrykuormaa sinne ja tyhjiä, että... Laitte vaikka tohon 15 pellon reunaan. Joo, mä vien siihen ja sitten täällä on yksi setti vielä, mä no, voi huomenna sitten katsoa mihin aikaa tänne pääsee touhumaan. Niin. Tuohon menee vielä tuo vajaa 3 000 menee tuohon. Joo. Joo, 86 000 rapia päällä. Juu. Kylläpäs niin, me oltiin tehokkaita. Voit sä periaatteessa tohon kasipellollekin tuo, niin mä vien tähän pötkö, minkä sä toit, niin tämän valmiiksi tänne. Joo. Sä aloitat sieltä itäpuolelta kasipellon, niin mä tuon siihen. Varmaankin. Niin, sä voit pelsi kasipelloa, niin mä vien tähän tämän päätyy tällä. Tähän näin just. Sun oikealla puolella. Jätänpä tää rekkauton tänne. Täältä saa sit jatkaa tuolla toiseen koneluun tässä valmiiksi tähän. Noin. 16 pellolle. Oliks niitä? Paljosta ne aumaa nyt tuli? Täällä on 3,17 miljoonaa. Ihan hyvä setti. Silleen kun miettii, että missä ajassa me se tehtiin. Joo. Oli tää vaan nopeampi tälleen näillä. Oo. Ja eikä se tolle, että sinä ei tarvii kaikkea koko ajan vetää kaksi niinku täysin, että kyllä niinku tauot voi pitää, niin riittää, että yksi tyhjäilee. Paitsi välillä kyllä tuntuu, että olisi ollut hyvä, että ollut toinenkin siinä tyhjäämässäkin niitä kärryjä, mutta meinas tulla vähän kiire olevina. Sitten tämä koona vielä tuohon kasipelloon. Mä tuon tämän yhden kärrysetin täältä, mä vien siihen 15 pellolle se. Se pötkö voi vielä tuohon 16. Tässä on kumminkin 4 kärryä kasilla. Sitä mä vähän meinasinkin tuossa. Saatais sä just sopivasti tiepäätys. Johan tuo nyt meni taas vähän pitkäksi. Laitan sillä putkeet alaspäin molemmista. Noin ikkäästi. Jepulis, elikäs. Ei muuta kuin kiitoksia katsojille ja lähdetään yöpuulle tästä ja katsotaan, että huomenna jatkuu sitten taas. Katsotaan, tehdäänkö striimiä vai ei, mutta ihmetelläänpä sitten lisää.